lauantai-aamuja. Mulla tämmönen Mark 2 yksiitset GTE tällä hetkellä koaa, jos tää auto tuli meille vaihossa, meni Lexus IS, ja tosiaan mä otin tän nyt kokeiluun ihan vaan. Meillä on ollut lapsivapaa. Mennään nyt hakemaan skidi tuolta mun vanhempien luota. Katsotaan, että mitä tästä tulee päivän aikana tekee ja se semmoista, niin käsidesiä, tää on arvokasta kamaa tällä hetkellä. Voitais kyllä ihan pikaisesti ulkoot vielä kurkkaa, mä otan tota inkaa vielä, niin katsotaan mitä näyttää ulkoot. Tuli tosiaan nyt vaihtaa autoa, ja otetaan tää SMX tästä alle, siellä turvaistuin saadaan sitten skidikyytiin. Napataan nyt auto ulos ja me mennään Ikeas käymään. Mä oon tähän taakse vetänyt tätä tiivistemassaa tonne saumoihin. Sitten kun se on kuivunut, mä vedän sitä vasaralakkaa päälle ja tonne syvennykseen mä laitan ihan runsaammin. Tuon mä tein sitä pussia varten, että siellä on vähän enemmän tilaa. Nyt on tänne etupuolen rengaskotelon saumat kans liimattu. Seuraavaksi sitten vasaramaali päälle. Nyt on vedetty maali päälle. Siinähän se nyt tois. Eli tää puoli kylki on nyt maalissa, ja sitten kun toi kuivuu tosta, sit saa heitetty hilppeet kiinni ja putettu auton alas ja käännetty ja tehty sit toisella puolella sama homma. Pussi on laitettu paikalleen, teräspunosletkua, koriväli on laitettu tommonen bulkhead, koripuolelta sit menee liitos itse ohjainyksiköllä. Tohon tottakai laitetaan nyt ne BC-suojapussit, mitkä tossa on ollut. Pysyy sitten kierteet puhtaana myös tossa kohtaa. Etupää sama homma. Tosiaan teräspunosletkut ja kaikki liittimet ja noi sovitteet on tuolta JM-tuonilta. Tällainen tää nyt on täältä. Kiristän vielä noi kaikki ja varmistan, että kaikki on varmasti kiinni. Sitten rupeen tätä johtosarjaa tälle boksille pidentää, niin saan sen vähän jemmattua tonne. Koska nyt tää on vienyt täältä vähän tilaa, niin sit mä joudun keksi sille toisen paikan. Tässähän on siis toi moottoriohjelaitteen boksi. Sitä mä oon joutunut muokkaa täältä sivulta, että se mahtuu tonne alkuperäiselle paikalle. Toinen boksi on ollut tossa vieressä. Se ei nyt mahu enää siihen, missä se on ollut. Mä oon täältä jatkanut semmosen parikymmenen sentin pätkät johtosarjaa, saan sen boksin sitten siirretty tänne alapuolelle piiloon. Nyt ois kaikki johdot vedetty ja sit vaan nää suojaan ja jemmaan sille paikan. Tossa itse boksi nyt, sähköteippiin vedin ja sitten tommosta itse sulkeutuvaa kutistesukkaa. Ja sit vielä sähköteippiin vedän tuon päälle, niin pitäis sitten olla ihan kohtuullinen suojaus. Mä ajattelin nyt, että mä käännän auton toistepäin. Mä joudun nää pumput ottaa pois. Tätä kun korotettiin, niin sehän ei mahu tonne alas alle menevään, vai tökkää tohon kiinni, niin mä otan ne siitä kokonaan veke. Nyt mahtuu pelti menee kiinni. Tohon mä vedin noin kaksi kiinnitystä kiinni ja se mitä mä tossa äsken leikkasin, niin tänne mä teen tämmösen kiinnityksen. Se tulee vielä siihen ja pitäis pysyä ihan suht tukevasti. Tossa on toi kiinnike, minkä mä tein tohon, ja sit tuolta ylhäältä on noista kahdesta kohtaa kiinni. Tossahan se nyt on sitten umpion alapuolella. Ai, selkä ottaa.
Penkku aina niin innokas ruoanlaitossa, niin nyt se saa laittaa sitä ruokaa ihan joka päivä. Miten sä syöt? Tämä. Mitä se on? Keksi. Onko se hyvä? Muikku. Mikä se on? Honta. Minä kasa. Oi toi. Onko se rikki? Joo. Korjaat sen. Mitäs nyt? Meitä tuli mummille. Ai mummille käydään? Joo. No ei tarvi paitaa. Hyvää syntymäpäivää, Lulu. 11V. No niin, tässä olisi tosiaan nyt vähän kasattavaa ja... Me ollaan tossa, silloin kun haettiin, se ollaan sanottu, että pienenmuotoinen yllätys kotona, mutta mä nyt vasta kasasin ja se on oottanut tuolla ihan malttomattomana, niin katsotaan, onko se yhtään innossaan tästä. Palasia. Previksen kanssa jatkan ensi viikolla, ja tosiaan Instagramin puolella oli kuva siitä, kun mä sitä peltipokkausta jo rupesin tekemään, niin sitä rupeen väsää ja sitten sitä toista puolta leikkaa auki ja sovittaa sinne kotelot kohilleen ja sitten kaaria rupeen duunaamaan. Pikku hiljaa se siitäkin etenee. Tää oli tällä kertaa tämmönen setti ja kiitos kun katsoit videon. Me nähdään taas ensi kerralla ja se on moro! Eikä YouTube!